James. Mr. Äijänen to serve. Love all. And welcome online. Sapporo Finnish Open 2014. Last game of the day. In black jersey, Mr. Paul Cole, New Zealand. And in red jersey, Mr. Jami Äijänen, Finland. Ja punaisessa paidassa Jami Äijänen on tällä hetkellä sijoitettu Suomessa siellä 7 valioluokkaan. Ja on eilen hand out hakenut one love. PSA-jäsenyyttä ja tänään sen on saanut. Elikkä onnittelkaamme Suomen tuoreinta PSA-pelaajaa punaisessa paidassa. Hänen vastustaja Paul Cole on karsintojen nelos sijoitettu ja hänen maailmanrankin on 89. Tämän ottelun voittaja ottaa huomenna Alejandro Carpicarran Espanjasta karsinnan toisella kierroksella. Marker Mr. Oskari Valtola. Referee Mr. Erno Teitti. Commentator Mr. Markku Olkkonen. All from Mikkeli Squash Club Finland. Hand out, one all. You can find us also from Twitter. SFO Squash. And out, 2-1. Siinä saa tempoa nostettua Cole tuossa, että lyönti jää äijäsille hieman taakse ja ei jää vähän palautettua. Ja aivan loistava, hyvin onnistunut lyönti Paul Colelta. Tuonne aivan kiinni sivuseinässä ja sen verran matala, ettei äijänen saa palautettua. Keskus on vaipomaisillaan jo yöhön, mutta vielä viimeinen ottelu menossa ja toivotaan, että Jami Äijänen hoitaa ensimmäisenä suomalaisena tiensä tuonne karsinan toiselle kierrokselle. 5-1. Sieltä helppo virhe äijäselle. 6-1 Cole right side. Siirtyy 6-1 johtoon. Ja harvittavasti jää tuossa äijäsen tappokrossi. Puolen välin kenttään, mutta hän korjaa tilanteen tuolta rystyetukulmasta. Piste Äijänen. And out 7-2. Siinä on hieman huonoa turjakin. Koulin lyönti on juuri tuossa Äijäsen kohdalla seinässä kiinni. Ja Äijänen ei saa palloa palautettua. Sitten loistava stoppari Äijäsiltä. And out 3-7. Kaventaa tilanteeksi. 3-7. 4 pisteen takaa jo asema. Again, 4-7. Äijänen 4-7. Pelaa Äijänen. Pallo kerrallaan lähtee takaa-ajamaan Paul Colea.
tästä asennosta tulee äijä sen lyönnit. Yes, let. Ja 5-7. And out 8-5. Down and out 6-8. 6-8, higher than 2 points behind. Down. Ja hyvin on tullut Väliäinen takaaja-asemaan. Ja nyt ainoastaan yhden pisteen perässä. We have 112 spectators. Thank you. And out 9-7. Tuli hieno lyönti Warholilta, painostaa erittäin syvälle Äijäsen tuonne rystytakakulmaan. Äijänen hieman narussa, saa kuitenkin pelistä kiinni, mutta sitten rysty epäonnistuu 10-7 game ball. Tätä asuu hieman tuohon pokaan ja tulee kohti. Hyvin kuitenkin selvitti tuon alkupallon vaikeudet Äijänen ja nyt taas uusi pallo liikkeelle. Hyvä tempo on molemmilla tässä pallossa. Vuorotellen viedään and ja sieltä Äijäselle hyvin pelattu piste. Down. Ja harmittavasti osuu Äijäselle lyöntikeltiin ja ensimmäinen erä Coleille. Ja Paul Cole vie ensimmäisen erän itselleen. Tämä on päivän viimeinen ottelu. Huomenna karsinat jatkuvat toisen kierroksen otteluilla. Tuolloin kello 16 vastakkain Amar Alt-Nimi Kuwaitista sekä Sebastian Wenning Hollannista. Huomisen neljän ottelun voittajat siis tuonne torstain pääsarjaan ja huomenna illalla siis myös tuo arvonta, missä järjestyksessä pääsarjassa pelataan torstain. Second game, Mr. Coulter's serve. Love all. Yes, let. Love all. Let pallo edelleen 0-0 tilanne. Cole siis johtaa erin 1-0. Hyvä erä oli molemmilta pelaajilta. Erittäin tasainen tuo ensimmäinen. Katsotaan miten käy tässä toisessa. Hieman tuuriakin tuossa. And out one love. Nostaa mailansa reidin pelin merkiksi. Hieman taitaa asua pokaan, josta pallo suoraan nikkiin. Ja Cole ei tuota saa palautettua. Hyvä haku Äijäseltä. Erittäin vaikea pallo pikkupostilla. And out one all. Seuraava lyönti
irtoaa 3 metriä tuolta sivuseinästä ja Koll on selän takana odottamassa stroke Kollille. Ja stroke nyt äijäselle. And out 2-1. Stroke. And out to all. Siellä Koll saa hämättyä äijästä pikkupostilla, tulee tilanteeseen 2-2. Three, two. Äijäseltä hieman heikko palautus aivan keskelle kenttää ja Koll pääsee lyhyen kämmen mällin tuonne etukulmaan. Not up. Rantamaisesti. Tuohan oli myös Juha Raumolin. And out 3-3. Bravuri lyönti aikanaan ja pallo kooli tuonne etukämmen kulmaan. Down. Hieman jää. And out äijäsen four, lyönti tuohon three. Peltiin. Yhden pisteen karku matkalla Koll. Down. Ja sieltä ei toinen helppo virhe peräkkäin. Ota. 6-3. Koll ottanut 3 pistettä peräkkäin. Menee nyt 6-3 johtoon. Tärkeitä palloja äijäsen kannalta. Ja jälleen on aivan tuossa sivuseinissäkin Kollin lyönti. Please use the chatroom option beside your screen. Now and great backhand for seven. Äijänen. He's back in the game. And out 8-4. 8-4. 4 points lead for Koll. Nine, four. Ja aivan täydellisesti onnistuu Koll tuossa tiputuksessa kämmen etukulmaan ja seuraava siirtorysty takakulmaan. And out 5-9. Hänelle kuitenkin helppo virhe. Molemmat pelaajat pelaavat ajoittain erinomaisesti, mutta sitten molempien peliä leimaa myös nuo helpot virheet. Tasaisuutta kaivataan molemmilta pelaajilta. Game to Mr. Koll, 11-5. Second game to Mr. Koll. Ja toinen erä myös Paul Kollille. Hän etenee 2-0 johtoon tässä päivän viimeisessä ottelussa. Huomenna siis Safcore Finnish Open jatkuu karsintojen toisella kierroksella kello 16. Tervetuloa katsomaan myös tuolloin. Otteluita voi seurata myös työpaikalta osoitteessa www.squash.fi/live. Ja tuolla on streaming menossa läpi turnauksen selostuksen kanssa.
Third game. Mr. Call of Leeds. Two games to love and serves. Love all. Loistavia pelastuksia äijäseltä. Riittävätkö ne voittoon tässä pallossa? Ei sieltä. One love. Lob lyönti jää sen verran matalaksi, että tuo ei mene Collin yli. Ja Cole pääsee siirtämään pallon rysty nurkkaan. Two love. Down. Three love. Kolmen pisteen karkumatkalla heti erään alussa Call. Tärkeitä palloja jälleen äijäsen kannalta. Hyvin hyökkää matalla crosslyönnillä. Mennään taas tasapäin. Ja sitten Call pudottaa tuonne kämmen etukulmaan ja pallo osuu nikkiin ja sieltä piste. Five love. Pääsee Äijänen painostamaan tuolta kämmen etukulmasta, pudottaa rysty eteen. Toivottavasti saa tämän painostuksen pidettyä. Kol pääsee takaisin mukaan peliin. Ja sitten ne on six love. Äijäsen rysty hieman korkea right ja Kol pääsee tiputtamaan aivan tuonne etukulmaan. Sieltä yrittää hieman blokatakin Äijänen Collia, mutta Call tulee siitä huolimatta tuonne rysty eteen vahvasti. Nyt näyttää pahalta. Eight love. Nyt jo 8-0. Collin leveä crossi puree. Hand out 1-8. 1-8, hieman lohtua tilanteeseen. Hyvällä pudotuksella rystykulmaan. Down. Mutta sitten helppo virhe. Hand out 9-1. Ten one match ball. Out. Now match ball for Call. Then he and out 2-10. Makes an unforced error straight from the serve. Two ten match ball. Still 8 match points for Call. He gets the first game one and the call to call the second round. 11-2, match 3, love. Okay. Ja näin Safkor Finnish Open 2014 turnauksen ensimmäinen kilpailupäivä on takana. 8 pelaajaa eteni tuonne huomisen toiselle kierrokselle. Tervetuloa huomenna kello 16 alkaen seuraamaan karsinnan toista kierrosta.
tullaan 4 ottelua. Jos ette pääse paikan päälle, selostuksen kanssa streaming on myös netin kautta. Tuolta kaikki ottelut suorana osoitteessa www.squash.fi/live. Kiitos ja hyvää yötä.